Tämä ei ole aito jääkarhu, mutta jos haluat työpaikan, josta löytyy sekä aito jääkarhu että aitoja, kun myös aitoja asiakaskohtaamisia, niin pysy kuulolla, sillä tässä Lapin T-Elivessä tutustutaan Ranua Resortin avoimiin talvisesongin työpaikkoihin. Työpaikoista Ranua Resortilla meillä on tullut tänään kertomaan lisää markkinointipäällikkö Heini Lumijärvi. Tervetuloa. Kiitos. No, Ranua Resort tunnetaan erityisesti tästä eläinpuistosta tietystikin, jossa varmaan ainakin suomalaiset vierailee enimmäkseen kesäisin, mutta mitä kaikkea teillä tapahtuu sitten talvisaikaan? No, talviaikaan meillä on myös eläinpuisto avoinna, ihan joka päivä niin kuin kesäkaudellakin. Mutta toki sitten talvikaudella semmoisen oman erityispiirteen tuo kaikki nämä meidän talviset aktiviteetit. Eli meillä on haskisafareita, moottorikelkkasafareita, voi vierailla porotilalla, osallistua tämmöiseen suomenhevosajeluun reellä. Sitten voi käydä bongailemassa revontulia, voi vuokrata lumikenkiä, suksia, fatbikeja, mennä vaikka pilkille. Tosi monenlaista tapahtumaa on ja toki talviaikaan meillä on enemmän sitten ulkomaalaisia asiakkaita kuin suomalaisia ja he tietenkin tykkää sitten kokeilla näitä kaikkia erilaisia talviaktiviteetteja ja nauttia siitä talvesta ja lumesta. Niinpä. Muistathan muuten katsoja, että meillä on tosiaan chat siellä auki, eli voit kysyä myös omia kysymyksiäsi Heiniltä ihan anonyymisti. Ja ihan kaikki asiat, mitkä pohdituttaa tässä työssä, niin laita sinne kysymystä tulemaan, niin mennään niihin sitten lähetyksen loppupäässä. Mutta työpaikkoja on auki tosiaan vastaanotossa siis ja ravintolassa, siivoustiimissä sekä safari-tiimissä, niin käydään nyt katsomassa, millaista arki Ranua Resortin vastaanottovirkailijana on. Ennen kuin mä tulin tänne Ranua Resorttiin, niin olin tässä Ranua-alueella erilaisissa yrityksissä kesätöissä. Ja sen jälkeen 2016 vuonna siirryin sitten tuohon Ranua Resortin ravintolaan ja siellä työskentelin aina vuoteen 2019, josta sitten siirryin tänne meidän vastaanoton puolelle. Eli yhteensä Ranua Resortilla olen ollut tällä hetkellä töissä jo melkein 6 vuotta. No oikeastaan kaikki lähti siitä, että mä olin kesätöissä täällä vuonna 2013 ja miltein jokainen ranualainen nuori käy jossain vaiheessa nuoruuttaan Ranuan eläinpuistolla kesätöissä ja oikeastaan sieltä mä sitten ajauduin semmoiseen urapolkuun, että oli lähes luonnollista joka sesonkin sitten palata Ranua Resortille töihin ja sieltä on lähtenyt tämäkin uratarina sitten liikkeelle. No oikeastaan arki on hyvin erilaista jokaisella toimipisteellä, yksikään päivä ei ole samanlainen ja asiakkaat meillä vaihtuu miltei päivittäin. Ravintolassa erilaiset ruokailevat ryhmät tuo erilaisuutta arkeen ja vastaanoton puolella siitä majoittuvat asiakkaat vaihtuu vähän majoituspaikasta riippuen päivittäin. Erilaisia aktiviteetteja tapahtuu eri päivinä ja asiakkaiden kanssa ratkotaan erilaisia ongelmia ja sielläkin sitä eroavaisuutta tulee. Ei kyllä yksikään päivä ei voi sanoa, että on vain semmoista samaa suorittamista. No meillä vastaanoton työntekijän arkeen kuuluu erittäin monenkinlaisia asioita. Eli tosiaan meillä on 2 vastaanottoa Ranua Resortilla ja toisessa vastaanotossa vastaanottotyöntekijän arkeen kuuluu aamiaisen valmistelua, aamiaistarjoilua, vastaanoton työskentelyä eli myyntityötä, sähköpostien läpikäyntiä, sisäänkirjausta ja sitten ilta-aikaan siellä Ranua Resortin Iglukylän vastaanotossa tarjoillaan myös illallista. Ja vastaanottohenkilökunta pääsee mukaan silloin myös siihen ravintolatyöhön, eli illallistarjoiluun. Sitten taas tuo meidän Lomakylän vastaanotto, niin siellä työ painottuu siihen safaripuolen asiakkaiden valmisteluun ja myyntityöhön, vastaanoton sisään- ja uloskirjaustoimiin. Ja eroaa nämä toimipisteet hyvin pitkälti toisistaan myös. Eli se työ on siinäkin vaihtelevaa, että tavallaan työhön kuuluu päivän aikana erilaisia tehtäviä. Parasta tässä ravintolatyössä varmasti se, että sä kohtaat niitä asiakkaita siinä pöydässä ja sä pääset tavallaan kuulemaan, että minkälainen se heidän päivä oli ja kuulet niitä kokemuksia. Ja vastaanotossa ihan ehdottomasti mä tykkään siitä, että ne päivät ei ole samanlaisia ja sä pystyt vaihtamaan sun toimipistettä ja tekemään erilaisissa vuoroissa erilaisia asioita. Ja siinäkin sä pääset näkemään sitä asiakkaiden
lomaan tavallaan kokonaiskulkua, että mitä heillä tapahtuu minäkin päivänä ja miten heillä menee, ja sä voit olla mukana heidän lomassaan niin kuin alusta loppuun saakka. Haastavinta tässä työssä on ihan ehdottomasti ongelmat, joita kohdataan siinä asiakaspalvelutyössä, mutta siitäkin tavallaan pystyy ammentamaan itselle onnistumisen tunteita, kun pääsee ratkomaan niitä ongelmia yhdessä sen asiakkaan kanssa ja totta kai niiden sun kollegoiden kanssa. Ja semmoinen tiivis työyhteisö auttaa siinä, että sä pääset hakemaan niitä ratkaisuja monen ihmisen kanssa, että sitä ongelmaa ei tarvitse kohdata yksin. Palkkauksia ja työsuhde-edut mä oon kokenut erittäin hyvinä. Totta kai meillä tämmöisenä resorttina on monenlaisia palveluita, mitä pääsee hyödyntämään henkilökunnan jäsenenä ja pystyy tarjoamaan myös niitä etuja omalle perheelleen ja ystävilleen. Ja meille kesätöihin kannattaa erityisesti tekee sen takia, jotta sulla on mahdollisuus jatkaa myös sinne talvisesonkiin, eli pystytään tarjoamaan ympärivuotisesti sesonkityötä. Kesäsesonki on oikeastaan semmoinen, mistä mäkin olen aloittanut, eli se on semmoinen tuttu ja turvallinen suomalaisten asiakkaiden kanssa tehtävä kausi, ja siitä on sitten helppo jatkaa sinne ulkomaalaisten asiakkaiden miehittämään talvikauteen. Meillä on tosi kansainvälinen työyhteisö täällä Ranua Resortilla. Meillä on vastaanottovirkailijoita Suomesta, Virosta, Espanjasta ja Argentiinasta tällä hetkellä. Ja jokainen meistä on yksilö, jokainen meistä on erilainen, jokaisella meistä on omat vahvuudet. Ja mun mielestä niistä koostuu hyvä työyhteisö. No, Niklas tuossa kertoi hyvin vastaanottovirkailijan arjesta Ranua Resortilla, mutta millaista se arki on sitten ravintolatyöntekijälle tai siivoustiimiläisille tai sitten safarityöntekijöille? No varmasti kaikille heille se on hieman erilaista johtuen siitä omasta työnkuvasta, mutta yhteistä on varmasti myös se, että talvikaudella kaikilla on varmasti tekemistä ja kiirettä, mutta tietenkin siellä on varmasti myös niitä rauhallisempiakin päiviä. Siivoustiimillä on varmaan eniten semmoista tavallaan niin kuin vakiotyöaikaa ja sen puitteissa saa sitten hoidettuakin ne työt, mutta että safaripuolella vaatii joustoa aika paljon, että siellä osa safareista alkaa vasta aika myöhään illalla ja sitten ne ei välttämättä joka päivä ole kuitenkaan samanlaisia, että siellä on erilaisia aktiviteetteja ohjelmassa eri päivinä. Ja ravintolassa on varmaan aika tasaisesti sitä kiirettä, koska talvi on meille sitä kiireisintä aikaa. Meillä käy paljon sekä isoja ryhmiä että sitten pienempiä ryhmiä ja sitten vielä ihan yksittäisiä perheitä ja pariskuntia. Mutta kaikki kohtaa varmasti siinä työssään päivittäin asiakkaita ja semmoinen tietynlainen asiakaspalveluhenkisyys, asiakkaiden neuvominen ja auttaminen erilaisissa asioissa niin yhdistää kyllä ihan joka tehtävässä. Jep. No, minkälaisia vaatimuksia sitten näihin tehtäviin hakeville on? No me halutaan, että kaikilla meillä työntekijöillä, ketkä meille hakee, niin olisi jonkun verran työkokemusta alalta. Ja sitten toki on ekstraa ja hyvä, jos on vielä jotain koulutustakin alalta olemassa. Ja tämä asiakaspalveluhenkisyys, mistä mainitsin äsken, niin siitä on apua joka tehtävässä. Samoin kielitaidosta. Et suomen kieli ja englannin kielen taito on jo ihan hyvä, mutta toki ihan mistä tahansa kielitaidosta on hyötyä, etenkin siellä ravintolassa, safaripuolella ja vastaanotossa. Joo. Ja toki sellainen niin kuin joustavuus ja positiivinen asenne on aina plussaa. Miten nuo työvuorot sitten, niin kuin kuinka paljon aikaisemmin niitä saa tietoon? No meillä tehdään kyllä työvuorot ihan hyvissä ajoin, mutta tietenkin se vähän sitten taas riippuu siitä tehtävästä. Mutta että noin 3 viikkoa etukäteen niitä sitten tiimiesimiehet tekee ja toki toivomuksiakin varmasti saa sitten esittää hyvissä ajoin, kun kertoo, että milloin tarvii vapaata, niin niitä pyritään tietenkin sitten toiveiden mukaan järjestämään, mutta että tapauskohtaisesti sitten täytyy vähän katsoa, että ravintolaan on ehkä helpompi ja siivoukseen tehdä niin kuin niitä työvuorolistoja hyvin paljon etukäteen, kun sitten taas safaripuolella se vähän vaihtelee sen kysynnänkin mukaan, että mitä työtä minkäkin verran minäkin päivänä sitten on, mutta varmasti joka päivä sitä työtä on. Joo. No, muistutan teitä katsojia vielä siitä, että siellä on tosiaan chat edelleen auki, niin laittakaa sinne kysymyksiä tulemaan, jos herää jotain mieltä askarruttavaa. Ja ennen chattia puhutaan kuitenkin rahasta. Ranua Resortilla on käytössä huvi-, teema- ja elämyspuistojen työehtosopimus. Ja tuntipalkka määräytyy tehtävästä, työkokemuksesta ja koulutuksesta riippuen. Eli esimerkiksi aloittelevan safarioppaan lähtötuntipalkka on 10,27 €.
Miten Heini tuohon omaan palkkaan voi sitten teillä vaikuttaa? No se on juuri se aikaisempi työkokemus ja osaaminen, mikä vaikuttaa myös siihen palkkatasoon, mutta toki sitten myös nämä työvuorot, eli ravintolassa ja safareilla niitä töitä tulee sitten kuitenkin myös ilta-aikaan ja viikonloppuisin, ja tietysti myös siivous tekee viikonloppuisin töitä, että se siihen vaikuttaa sitten omalta osaltaan. Joo. No, kerro sitten vähän teidän näistä työsuhde-eduista, millaisia siellä on? No työntekijät saa meillä alennusta kaikista meidän tuotteista ja palveluista, mitä meillä on myynnissä. Ja sen lisäksi meillä on kattava terveydenhuolto. Ja sitten toki eläinpuistoon pääsee ihan rajattomasti niin monta kertaa kuin haluaa, että siitä ei tarvitse sitten maksaa mitään. No niin, hyvä. Nyt katsoja, mennään niiden teidän chat-kysymysten pariin. Katsotaas. Täällä on tullut englanniksi pari kysymystä. Täällä on kokemusta niin kuin oppaan hommista ja Oulussa on toiminut. Hän puhuu niin kuin basic knowledge of Finnish, tietää, ja sitten muuten on niin kuin englannin kieli C1-leveli sitten. Ja häneltä löytyy ajokorttia ja autoakin ja jotakin työkokemusta myös siivouksesta. Niin näetkö, että tällaiselle henkilölle tai tämmöiselle kokemuksen omaavalle henkilölle voisi olla jotakin töitä siellä? Meillä toki sitten Safari vastaava katsoo nämä Safari-työntekijöiden hakemukset, mutta ainakin näin alustavasti kuulostaa ihan hyvältä. Eli kannattaa laittaa meille hakemus sinne rekrytointi@ranuaresort.com osoitteeseen, niin ohjautuu sieltä sitten oikealle tiimiesimiehelle käsiteltäväksi. No niin. Ja Leila kysyy, onko harjoittelijoille tarvetta ja onko tulijalle asuntoa tarjolla? No harjoittelupaikkoja meillä on niin kuin vaihtelevasti, eli täytyy aina tapauskohtaisesti katsoa riippuen siitä, että mihin tiimiin ja mihin vuoden aikaan on hakemassa, niin siitä sitten tiimiesimies aina käsittelee sen hakemuksen. Ja asuntoja meillä ei niin kuin jatkuvasti ole, mutta kyllä me pyritään tietenkin aina auttamaan. Meillä ei omia asuntoja ole ollenkaan tuolla Ranualla olemassakaan, mutta että kyllä me aina niissä majoitustarpeissa autetaan sitten sen verran, mitä vaan osataan ja pystytään. Joo. Ja harjoittelijoita, niin teillä on ollut siis aikaisemminkin ilmeisesti? On ollut, että meillä on ollut eri tiimeissä. Joo. No sitten lisää englanninkielisiä kysymyksiä. Täällä vähän kerrotaan, mitä osataan, ja löytyy osaamista myöskin sähkötöistä. Joo. ja henkilö asuu Portugalissa. Ja joo, siellä on kokemusta myöskin kokkaamisessa ja siivoamisessa ja maanviljelyssäkin ja ilmeisesti eläintenhoidossa. Joo. Mitäs tällaiselle henkilölle kerrotaan? No hänenkin kannattaa laittaa se hakemus sinne meidän rekrytointisähköpostiin tulemaan, niin pystytään sitten sieltä vähän tarkentamaan sitä, että minkälaisia kyvykkyyksiä löytyy ja ohjaamaan sitten oikeaan tiimiin sitä hakemusta. Kyllä. Tuula sanoo, että kiinnostaa kovasti työympäristönä. Ja sitten täällä on pari henkilöä, jotka kuittaa tällä yhden hakemuksen. Mutta valitettavasti vissiin TE-livellä ei voi kuitata yhtä työhakemusta. Että jos työ on mielenkiintoista, niin kannattaa varmaan lähettää sitä ilman hakemusta. muuta. Joo. Hyvä. Tässä on meillä ihan hyvin kysymyksiä tullutkin, mutta jos tuntuu, että jotain jäi nyt vielä epäselväksi ja haluat Heiniltä tiedustella jotakin, niin ehdit laittaa se meidän chattiin, joka on auki vielä 10 minuuttia, ja Heini vastailee sitten loppuihin kysymyksiin kirjallisesti. Mutta kiitos teille tähän astisista kysymyksistä. No Heini, miksi teille Ranua Resortille kannattaa tulla töihin nimenomaan talvisesonkiin? No meillä on tosi mukava työporukka ja ihan älyttömän kansainvälinen työympäristö, etenkin talvikaudella. Ja tietenkin nämä erilaiset aktiviteetit ja eri maalaiset asiakkaat niin tekee siitä kyllä semmoisen mielenkiintoisen ja ei varmasti ole kahta samanlaista päivää sitten siellä työssä. Että voin lämpimästi suositella, varsinkin jos on niin kuin matkailualasta kiinnostunut, niin pääsee kyllä näkemään siinä varmasti monenlaista. Hyvä. Kiitos sulle paljon haastattelusta. Kiitos.
Jos sinä nyt tämän lähetyksen myötä kiinnostuit Ranua Resortin monista eri työmahdollisuuksista tai vain yhdestä, niin laita sähköpostia osoitteeseen rekrytointi@ranuaresort.com ja löydät tarkemmat tiedot kaikista tässä TE-livessä esitellyistä työpaikoista myös Ranua Resortin nettisivujen rekrytointiosuudesta, ja siitä ollaan laitettu linkki chattiin. Kiitos, kun olit mukana seuraamassa tätä Lapin TE-liveä. Käy ihmeessä antamassa meille palautetta videon alla olevan infotekstin linkin kautta tai chatissa olevan linkin kautta. Ja nyt me toivotetaan oikein mukavaa päivää ja ei muuta kuin sitä työhakemusta lähettämään. Moikka!